Morjesta, täällä Aleksi ja tällä kertaa puhutaankin suomeksi, kun meillä on tämmönen vähän spesiaalimpi video. Täällä on mun frendi Raul Meksikosta. Morjes, niin. Mä oon Raul, Aleksin kaveri. Joo, me ollaan tavattu täällä Tampereen teknisellä yliopistolla ja Raul on oppinut siis tosi hyvin puhumaan suomea tässä niin viime vuosien aikana. Ja tänään me tehdään tämmönen video, missä me puhutaan vähän niin Suomesta ja suomeksi ja siitä, miten Raul on niin oppinut suomea. Että nyt jos olette opiskelleet suomea, niin kannattaa niin pistää kuuntelut päälle ja tsekkailla mitä tulee. Kannattaa kyllä. Mikäs Rauli sun niinku story niinku tähän suomen kieleen ja suomen opiskeluun, että miksi sä niinku kiinnostuit alun perin niinku Suomesta ja suomen kielestä? Niin? No, muutin Suomeen niinku vaimon perään, tai siis... No niin, nainen, kaiken takana nainen. Niin, se oli joku vuosi sitten, mä luin tutkimuksen, ja onko se joka toinen ulkomaalainen tuli Suomeen niinku puolison perään, ja mä oon yksi niistä, niin, no niin. Kuulun siihen statistiikkaan. Ja sitten kun mä tulin Suomeen, niin ajattelin, että halusin heti opiskella ja päästä TTYlle itse asiassa. Ja mä en silloin päässyt heti, kun mun englannin testin tulokset ei saapunut ajoissa, kun se oli englanninkielinen tutkinto. Niin, joo. Niin se oli silloin, kun päätin, että mitä voisi tehdä, niin suomen kielen oppimista sehän oli. No niin. Se oli niin kuin järkevin vaihtoehto. Oliko se Suomessa silloin vai oliko se vielä Meksikossa? Olin jo Suomessa. Olit Suomessa? Niin olin just niin juuri saapunut Suomeen. Okei. Miten sä oot sitten opiskellut sitä suomea? Että ootko sä käynyt niinku kursseilla vai onko sä itsenäisesti opiskellut? Että miten sä oot opiskellut? Mä kävin kursseilla. Se oli TE-toimiston kautta tää kotoutumissuunnitelma. Okei. Mä kävin siellä suomen kielen kursseilla onnenkielellä. Se on siellä hätän päällä. Mä olin siellä, oliko se pari kurssia? Se niin kuin se alkaiskurssi ja se jatkokurssi, se kesti yhteensä joku 10 kuukautta. Kauanko sä oot nyt opiskellut suomea sitten about? No vaikka sanotaan niin opiskellut, voisin sanoa, että niin 6 vuotta asunut Suomessa opiskellut, niin se on niin alun perin niin noin se vuosi. Sitten niin sen jälkeen en enää niin aktiivisesti, mutta niin kyllä niin koko ajan siinä kehittyy ja niin, vähän niin oppii. Sille, joo. Mutta niin aktiivisesti se oli ehkä noin vuosi tai alle vuosi. Okei. Tai kun suomen kielestä puhutaan, että se on hirveän vaikea ja monimutkainen kieli, niin mikä sun mielestä niin suomen kielessä on niin se vaikein juttu tai tämmöinen, tuleeko jotain mieleen? Yksi juttu, joka oli niin äärimmäisen ärsyttävä ja vaikea, oli niin tämä monikompartitiivi. Aha, no niin. Se on aika random, joo. Okei. Jos sä muistat, niin tuli vaan mieleen, jos sä muistat, mitä se on. Joo. Niin yleensä niin se rakenne ja semmoisen, kun taas suomen kieli on niin erilainen, joo. Ei ole niin verrattavissa mihinkään, niin sehän oli niin melko turhauttavaa prosessia ja niin poispäin kyllä. Alright. Kun sä nyt puhut kuitenkin espanjaa äidinkielellä, niin onko sä niinku huomannut, että jotkut jutut olisi helppoja niinku suomen kielestä? Oliko jotain, mitkä oli helppo niinku omaksua siinä kun opiskelit ja näin? Ei oikeastaan, kun nämä kielet on niin erilaisia. No muutama sana, joka on sama. Mutta niin niitä paitsi ei oikeastaan, okay. se ei oikein auta. Tai kun joku on sanonut, että suomen ja espanjan ääntäminen on sama. Ääntäminen olisi kyllä. Jaa, no niin, okay. Paitsi nämä ä, ö, y. Joo, niin tietysti ne pois lukee. Mutta niitä lukuun ottamatta, niin ääntäminen on aika samanlainen kyllä. Okei, se on vähän helpompi sitten. Joo. Niin. No, pikkusen ainakin, Pikkusen kyllä. Joo, okei. Montako vuotta tai kuinka kauan sulla kesti tavallaan päästä siihen pisteeseen, että sä niinku hoksasit, että hei, nyt mä niinku tajuan, että mitä ihmiset puhuu, ja osasit niinku hoksasit, että hei, nyt mä osaan niinku suomea silleen, että sä pärjäät ja näin. Niin. Onko se niinku tapahtunut niinku muutamilla askeleilla? Joo. Ehkä niinku aluksi oli niinku sen jälkeen, kun valmistuin niistä kursseista, mulla oli jo niinku melko hyvä niinku sujuva suomea. Mutta edelleenkin, kun kurssilla oppi niin oikea sanasto ja oikein niin tapa puhua, ja sitten kun puhui suomalaisten kanssa, ne puhui niin puhekieltä. No niin, kyllä. Niin se oli niin yksi tosi vaikea askel niin sen jälkeen. Olisi se kestänyt joku muutama kuukautta vielä, että niin se napsahti ja niin sen jälkeen mietin, että no kyllä tämä rupesi sujun ja kaikissa ympäristöissä niin pystyyn puhumaan. 1,5–2 vuotta ehkä. Okei, se on aika nopea.
hyvä koulu. Niin, ja tietysti kun asuu Suomessa vielä, niin asuu Suomessa, niin paljon joo. suomalainen vaimokin. No niin, siinäkin oli paljon. Se on kyllä hyvä syy niin opetella. Kyllä, joo. Okei. 2 vuotta on kyllä aika nopeeta, mutta tietysti kun on oikeat oppimiskeinot ja ympäristö, niin se varmaan, se varmaan auttaa. No niin, hyvä. Tosi paljon. Joo. No, kun sä oot oppinut suomea tässä, niin millä tavalla se on avannut tätä suomalaista kulttuuria sulle, että kun sä nyt tavallaan ymmärrät suomea ja suomalaista meininkiä paremmin, niin mitä sellaisia asioita olet sitten huomannut tässä? Se on ehkä vaan se, että se on helpompi tai tulla niin paremmin toimeen. Ja vähän niin rupesi tajun, että niin se kulttuuri niin kokonaisuudessa, että se on vähän helpompi. Sitten se on totta kai erityisesti se, että suomalaiset arvostaa tosi paljon, kun puhuu somea. Niin sekin niin sekin avaa jo tosi paljon ovia. Kyllä. Ehkä niin opiskelukulttuuri ja työkulttuuri on niihin helpompi tutustua ja ehkä se. No niin. Sanoisin. Joo, okei, hyvä. Hyviä vastauksia. Minkälaisia vinkkejä sä nyt haluaisit antaa kaikille, jotka haluaa aloittaa Suomen opiskelun tai opiskelee jo Suomeen, niin mitä vinkkejä tulisi vielä mieleen? Ei mitään ihmeellisempää kuin harjoitusta tekee mestari kyllä. Se oli ainakin mulle ja mä veikän, että kaikille se on kyllä semmoinen turhauttavaa ja jossain sellainen niin prosessi. No niin. Ei muuta kuin jatkaa, niin pikkuhiljaa se rupesi sujuun. Ja kyllä tosi tärkeää on se, että puhuu niin kuin some-kavereiden kanssa. Joo, se on vaan, että suomalaisille se on vaan tosi helppo puhua englantia, tai siis kaikki puhuu englantia. Niin, ja ne on tottunut vaan siihen, että kun joku ulkomaalainen tuli ja se rupesi puhua suomea, se voisi olla useimmille vähän outoa, että ne automaattisesti menee englantiin. Niin kyllä, joo. Niin sitten voi ainakin niin aina pyytää, että hei, puhutaan vähän suomea, että, joo, just näin, että harjoittelisin. Joo. Niin kyllä se on ehkä yksi vinkki. Joo. Kun vaan niin kun jatkaa, niin pikkuhiljaa rupeaa sujuu. Joo, on kyllä samaa mieltä, että itse kun opiskelen japania, niin kyllä se oppii puhua mahdollisimman paljon. Euroydinase sopimusasiapöytäkirja. No niin, se oli aika hyvä. Kova juttu. Sitten tämä ammattikorkeakoulu kokeilulupapäätös. No niin, se oli kans hyvin kyllä. Mitäs tässä lukee? Neliväri arkkirotaatio laaka offset painokontti. Aika random sanoja kyllä näin. Aikamoisia ne kyllä. Joo, mutta hyvin kyllä vetää, että kyllä näkee, että Raul on oppinut aika hyvin tässä. Uusia sanoja kyllä. Joo, oli kyllä mullekin. Varastoin. Joo, no niin. Hei, kiitos Raul, että tulit jakaa vinkkejä ja tulit tosiaan vähän hengailemaan tänne. Ja nyt vielä jostain viimeisiä terveisiä haluat sanoa, mutta nämä kyllä tuli tossa, mutta jos on vielä jotain niin ekstraa, niin... No, terveisiä kaikille Aleksin faneille ja seuraajille. Ja tsemppiä kaikkien Suomen opiskeleville. Joo. Kyllä. No niin. Kyllä se siitä. Kiitos, että tulit tsekkaan tämän videon ja toivottavasti saat Raulilta hyviä tipsejä suomen kielen opiskeluun. Ja pistäkää kanava tilaukseen, jos et ole tilannut ja siellä voi jotain someakin käydä seurailemassa niin videoiden välissä. Kiitos kun tsekkasitte ja nähdään seuraavalla videolla taas. Se on moro! Se on moro!